Robin tulee takaisin Suomeen tässä kuussa. Joo, jee, Robin tulee takaisin tässä kuussa. Jippi. Jippi kai, jee, jee. Joo. On se kiva, kun Robin palaa Suomen takaisin tässä kuussa. En tiedä mikä päivä, mutta kumminkin se palaa jo tässä kuussa ehkä. Kun sillä on heti kesäkuun ensimmäisenä päivänä, eli kesäkuun ensimmäinen päivä on keikka Suomessa ja toivottavasti Robin ei enää lähde takaisin Koreaan, mutta ei voi tietää mitä Robin on suunnitellut, lähteekö takaisin vai ei, mutta sen näkee sitten loppuvuodesta mitä tulee tapahtumaan. Ja joo. On se kiva, kun Robin tulee takaisin Suomeen. Joo. Ihanaa, kun Robin tulee takaisin Suomeen tässä kuussa jonain päivänä. Mut saa nyt nää milloin tulee ja niin poispäin. Joo. Mitäs tässä ja niin? Ja. Ensi viikko keskiviikkona jo äidille. Et. Joo. Näin on. Mut hei. Tää video taitaa olla nyt tässä sommo. Tilaa katavaan näin toukokuunniaksi. Hyvää toukokuuta teille kaikille. Pitäkää lippu korkeana. Pian on kesäkuun.